oikeastaan päivä. Vedettiin eilen yökeikka 12, niin on pikkasen heräilyvaiheessa ollut tässä näin. Ja tota, eikä siinä mitään, nyt vähän sillä lailla aikaa. Meillä on meet and greet tuossa kolmelta tax freeissä ja sitten tässä voisi vähän niin kikkailla. Ja sitten meillä on semmoinen uusio keikka lapsille, koska osa lapsista jäi niin pihalle ja me oltiin tehty tommonen... Oho, siisti meni. Ui, tuolla olisi nekin siistiä kuvaa. Kato mikä tötterä. Mennään tuonne asumaan viikoksi kahdesta. Ja syödään pelkästään jacklipsiä. Minulla olisi repussa. Miten pitkään myös selvittäisi tällä pussillisella tuolla Aattiolla saarella? En tiedä. Tuota, joo, mutta ei kai siinä. Pistetään EDM soimaan ja matkaillaan laivalla. Pojat on jo siellä ja varmaan Janni. Se on Kakun ilo ja onni, että meillä on niin hyvä tiimi, mikä toimii tälleen ajoissa, koska Kakku ei ole siihen kykenevä. Oliko se edes täällä mikin? Eikö se ollut tax free? Mä oon ihan törkeä väsynyt, mä oon nukkunut tosi huonosti. Kymmenenä verhaa rohke alla, ungdomar också. Kato on mitä täällä on hyvää. Tässä on jo. Kyllä. Pistetäänkö ihan nimille? Jos voi laittaa. Noni. For visiting our star guest Karoliina on section show. Now, Elias Kaskinen and Bison Mafia. Eikö nyt tarvitse kädä? And you will meet Bison Mafia once more. Tonight at 6 o'clock finish time. It's all like a fan. Oli ihan. Nyt pitää. Ei vielä olla niinku. Yes, thanks. Ammattimaisesti. Ja, Janne se ei Oltiin tässä alkoholiosastolla pitämässä meet and greetia ja nyt ollaan menossa tuonne treenaamaan lapsiystävällistä showta, koska meidän kaikki jutut oli beep-juttuja alapäähän ja sitten naukkujuttuja yläpäähän. Niin nyt otetaan karkkijuttuja tähän näin ja mihin ne alapääjutut siirtyy? Haluatko olla pöpeillä? Ne muuttuu johonkin lastenpeleiksi. Kato. Tehän paljon sitä tehdään. Tehdäänkö? Karkilla. Karkilla. Ah, okei. Okay. Eikä. Mä sanon, että ei kannata syödä sitä niin paljon karkki. Jes, Pärtti tekee ekstra keikka, kun tuota edellisellä keikalla ei päässyt kaikki, koska se oli K18 keikka, niin tuota tehdään vielä tämmönen ekstra keikka, mihin sovelletaan nuo sketsit, tyrkysketsit lapsille soveliaaksi. Ja mennään sinne, haettiin tässä viinasijasta Toblerone ja heitetään näistä läpäät. Ja tuota, eikä siinä tupsu ole lähdössä. Tax Free hakee vähän hienompaa konjakkia, Kakku edelleenkin Siro-linjalla, niin mä en tarvitse niitä tupsua ostaa munkin juomat. Like a boss! Like a boss! Kulta, ihan oikee katutaiteilija. Ampusi tuo. Enä aina oo tuommone. Ja vähän kreippiä. Lähetään tuonne hyttiin syömään Toblerone. Me enää muistanut monta patukkaa. No pistä siihen omaan rahas. Arvoisa yleisö, tätä hetkeä olette odottaneet. Nyt bonusohjelmanumero yleisön pyynnöstä. Hyvät naisten herrat ja juniorit, minä naamera herra ero alla juniorer, ladies and gentlemen, kättä yhteen, täällä on Bisoni Mafia! Bisoni Mafia! Sitten pitäis saa tuo Janne tanssimaan. Ja otatteko te matkia? En. Entäs täytyy tän suklaat? En no. Kummeli! Etuaja! Minä olen sen viime ruotsin laivalla putkeen ja syönyt pelkästään tämmösiä suopia, kärkeä! Tiesitkö, me olkoon viime tällä laivalla, että pyrin vain makuun ennään. Tänään. Mitä? Aina! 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 Okei, siinä oli kaikki sketsit tällä erää. Kuka tulisi katsomaan Bisoni Mafiaa uudestaankin livenä? Okei, aika moni. Mitä mieltä
kaikkien ja kaikki sun tulee lavalle. Joo! Tulkaa tänne! Nyt olisi päiväni puussa. Oli tosi hauska toi viimeinen livekeikka, kun siellä oli niitä perheitä ja kaikki oli tullut katsoa. Siellä oli niinku huomattavasti enempi jengiä kuin siinä iltahommassa. Se oli 12 eilen. Sekin oli kyllä hauska. Se oli tietenkin ensimmäinen, oli paljon jännitystä. Tässä ei ollut niin paljon jännitystä, kun tiesi, että se on niinku, nyt nipussa ja sitten tuunattiin sitä. Ja hyvä fiilis. Me varmaan lähdetään tästä nyt näiden palautteiden perusteella kehittämään semmoista niinku varmaan niin kuin tunnin, puolentoista tunnin kunnon settiä, että voidaan sitten ruveta kiertämään niin kuin isomminkin tätä hommaa, niin jos tuommoisen live-kiertuen pistäisi nippuun, pistä kommenttia tuohon alas, että mihin paikkakunnalle meidän kannattaisi tulla vetää liveä, niin me voitaisiin katella tuossa syksyllä semmoista vähän isompaa turneita, missä kierrettäisiin Suomea ristiin ja rastiin. Ja sellas tänään. Ja V-Logissa seuraavaksi jatketaan. Arvatkaa minkä parissa? Dins. Oottakaa kun mä haen sen. Anna mun olla se mies, miksikä mä... Anna mun olla se raksamies, miksikä mä halusin tulla. Anna mun hoitaa urakat täällä. Ja en nyt muista sanoja, mutta jotenkin se Jorkki näin sitä lauloi. Eli J-O-R-K-K-I, Jorkki Kultaseinon vauhissa seuraavassa V-Logissa. Piju!